Tälle välilehdelle syötetään vuodenaikaiset matkustuskilometrit ja hotelliyöpymiset. Näihin soluihin syötetään lentokilometrit jaoteltuna matkan pituuden mukaan, eli lyhyiden lentojen kilometrit tähän, Euroopan lentojen kilometrit tähän ja kaukolentojen kilometrit tähän soluun. Nämä tiedot saa yleensä suoraan matkatoimistolta, mutta ne voi myös määrittää itse esim. Jollakin lentolaskurilla. Tässä vieressä on linkki yhteen laskuriin, jota voi käyttää. Ja mikäli matka on ilmoitettu maileina, niin tässä vieressä voit myös muuttaa maileja kilometreiksi. Ja tässä kohdassa syötetään siis kaikkien matkustaneiden lentokilometrit, henkilökilometrit. Eli jos kaksi ihmistä on lentänyt 50 kilometriä, niin syötetään 100 kilometriä. Henkilöautoliikenteessä puolestaan tähän laskuriin syötetään auton kulkemat kilometrit, ja tämä koskee siis järjestön toimintaan liittyviä ajokilometrejä, ei kodin ja työn tai järjestön toimipisteen välisiä matkoja. Tässä on erikseen syöttösolut eri polttoainetta käyttäville autotyypeille, ja tässä solussa syötetään taksimatkojen kilometrit ja tähän sähköautojen kilometrit. Tästä voi myös valita sähköauton käyttämän sähkön tyypin. Jos et tiedä, että olisi käytetty vihreää sähköä, niin käytä kohtaa tavanomainen sähkö. Jos on käytetty osittain vihreää sähköä, niin sen prosenttiosuuden käytetystä sähköstä voi syöttää tähän, jolloin valitse tästä kohta osa vihreää sähköä ja tähän kuljetut kilometrit. Julkisilla liikennevälineillä kuljetut matkat syötetään näihin soluihin. Syötä myös tässä kohdassa kaikkien matkustajien kulkemat kilometrit, eli samoin kuin lennoissa. Tässä on erikseen Helsingin seudun paikallisliikenne, jossa on huomioitu myös raideliikennettä. Mutta jos ollaan kunnassa, jossa paikallisliikenne hoituu pääasiassa busseilla, niin syötä kilometrit siinä tapauksessa tähän. Ja näihin kohtiin syötetään siis kaukomatkojen bussimatkat ja tässä junalla kuljetut kilometrit. Tähän soluun syötetään vuokrabussin kilometrit, mikäli sellaista on käytetty, ja tähän kohtaan autolautalla seilatut kilometrit. Ja tänne syötetään hotelliyöpymisten lukumäärä. Mikäli hotellin hinta poikkeaa paljon tästä oletuksena olevasta, niin sitä voi myös muuttaa. Se vaikuttaa hieman päästötasoon. Ja kun kaikki matkustamisen tiedot on syötetty, niin kokonaispäästöt näkyvät jälleen täällä alhaalla keltaisessa solussa.